Joo, kiitos. Rukkaa varmaan totutusti pikkuhiljaa hiipii linjoille, mutta aloitellaan. Ja tosiaan Digikilta-verkostolla ollaan nyt vertailtu monia muitakin juttuja, että miten eri kunnat ja kaupungit toimii uusien koulujen rakentamisessa tai vaikka tässä tapauksessa sähköisten oppimateriaalien ja sovelluskauppojen hallinnan suhteen. Ja aiheena ei niinkään ne oppimateriaalit, vaan toimintatavat, että miten toimitaan ja minkälaisia hankintakanavia tähän löytyy. Ja ohjelmasta sen verran käydään, niin listalla oli, niin alkuun edustore-esittelyä. Vesa Linnanmäki Likajokselta kertoo siitä ja siihen liittyviä uusia juttuja, mitä on kehitetty. Mä voin kommentoida vähän Hämeenlinnan keissin kautta. Meillä on Hämeenlinnassa pitkään ollut tämä palvelu käytössä ja sitä kokemuksia on. Sitten sähköisten oppimateriaalien hankinta keskitettynä, samoin sitten sovelluskaupan hallinta Tampereella. Jyrvälän Harri tulee tuossa vähän myöhemmin linjoille, mutta jos ei ihan ehdi tuohon perään, niin sovittiin jo, että Luttisen Harri, joka on seuraavana vuorossa. Nurmi. Nyt katosi ilmeisesti Jarin ääni muiltakin kuin vaan minulta. Joo, näin taisi käydä. Kuuluuko nyt? No nyt lähti taas kuulumaan. Puhuinkohan mä pitkään täällä yksi? Puoli minuuttia. No joo, mutta siis käytiin läpi tuo että Luttisen Harri voisi olla tuossa edustore-esittelyn jälkeen, jos ei Jurvelan Harri Tampereelta siihen väliin vielä ehdi mukaan. Ja sen jälkeen Tampere, sitten mennään Vaasaan ja käytös vähän läpi myös Vantaan kokemuksia eri tavalla Android-maailmasta ja loppuun aikaa vähän keskustelulle. Mutta aloitetaan. Kello on 14.03, mulla näyttää, niin mennään edustoreen. No niin, tervehdys kaikki. Tässä Vesa Linnanmäki ja koitan tämän esityksen pitää sillä tavalla, että ääni ei tässä häipyisi lunssani jälkivaiheita, mutta jo työkunnossa toki. Eli puhutaan nyt vähän edustoresta ja jos otat siitä seuraavan kalvon, vai pystynkö mä itse täältä säätämään näitä kalvoja? Siitä pääset alanurkasta, joo, siinä on vasemmassa alanurkassa kaksi pientä nuolta. No niin. Hyvä, eli tässä kuvassa nyt lyhyesti tiivistetysti todetaan, että mikä edustore on. Se on oppimateriaalien jakelukanava, jonka kautta sähköisiä oppimateriaaleja voi käyttää oppimisalustalta ilman kirjautumista. Tai toki oppimisalustalle täytyy kirjautua, mutta sen jälkeen ei tarvitse. Ja tuossa ylälaidassa on tuo tämän hetken tilanne, 27 sopimustoimittajaa ja 611 tuotetta, taitaa olla tämän päivän luku, joka sieltä vähitellen koko ajan on kasvanut. Palvelu on laajentunut isojen kaupunkien kautta, 10 suurimmasta kaupungista 9 on jo mukana tuossa, ja kartassa näkyy oikeastaan nämä keskeiset. Pääkaupunkiseudulla tihentymä on sitten myöskin tuossa kuumakuntien alueella, josta kaikki ovat palvelun käyttäjiä, ja sitten Turun seudulla on myös useampia ympäristön kuntia. Palvelua on alun perin, tai ihan ensimmäinen käyttäjäkunta on ollut Hämeenlinna, ja Jari, jos jotain kokemuksia tuossa sitten esityksen loppupuolella, tai minun esityksen loppupuolella, tuot niistä teidän hyödyistä. Tässä kuvassa näkyy se edustoren funktio, mitä se tekee. Eli vasemmalla on kustantajat, jotka tuovat materiaalit tuohon edustoren rajapintaan, ja sitten oikealla on kuntien oppimisalustat,
Ja kaikilta näiltä, tässä nyt on 8 oppimisalustaa, näiltä voidaan siirtyä edustoreen niin, että ei tarvita sitä kirjautumista ja päästä käsiksi näihin kustantajien materiaaleihin. Tässä kuvassa näkyy edustoren kustantajat tällä hetkellä. Jos tuosta poimii muutamia, Otava, Sanoma, e-oppi, tablet-koulu, Alphasoft ja isoimpina sitten vielä tuolta Promentor, edukustannus ja niin edelleen. Sitten on tällaisia yhden sovelluksen toimittajia useita, hyvinkin suosittuja sovelluksia, esimerkiksi Näppistaituri tai Seppo tai Ten Monkeys. On ja tuota paljon tuota käytettyjä. Tuo palvelu voi tulla sitten uusina kustantajina mukaan aina, kun uusi kilpailutus järjestetään. Ja nyt varmaankin tuossa tiera- ja kuntahankinnat, jotka tässä niin kuin palvelun tarjoajina varsinaisesti ovat. Eli minä edustan Digaiosta, joka on tämä palvelun alihankkija. Eli me tuotetaan tämä palvelu, mutta kuntahankinnat tiera on tämän kilpailuttanut ja tekevät sitten kuntien kanssa sopimuksia. Niin he myös vastaavat näistä kilpailutuksista. Ja nyt lähitulevaisuudessa tullaan kilpailuttamaan ammattioppilaitosten materiaalit, että perusopetuksen osalta se kattavuus on aika hyvä tällä hetkellä. Tässä on yksi kalvo niistä hyödyistä, mitä on tunnistettu edustoresta opetukseen ja hallintoon. Ehkä nuo kaksi ensimmäistä on opettajan kannalta keskeisimpiä. Eli kun kaikki materiaalit löytyy yhdellä kirjautumisella tai alustalle kirjautumisen jälkeen, niin ei tarvitse sitten oppilaiden kanssa tuskailla salasanojen kanssa. Siinä on näköjään vanhentunut luku kohdassa 2, niin laaja valikoima yhdestä hakemistosta mahdollistaa vertailun. Niihin kaikkiin on 2 viikon elotukseton kokeilukäyttöoikeus, jolloin opettaja voi rauhassa siellä oman työnsä yhteydessä, milloin sitten sopii, niin kokeilla ja vertailla ne materiaaleja. No sitten ehkä kolmoskohta liittyy enemmän tämmöiseen kokonaistaloudellisuuteen, eli kun opettaja koe käyttää materiaaleja, joita hän ehdottaa sitten rehtorille hankittavaksi, järjestelmän kautta voidaan tehdä tämä ehdotus, niin se nostaa näiden tuotteiden käyttöastetta ihan huomattavasti, että jos verrataan tilanteeseen, jossa kunta tai rehtori hankkisi jonkun materiaalin. Toki tietyissä tapauksissa sekin on ihan tarkoituksen mukaista, mutta kun opettaja itse kokeilee materiaaleja ja sitten ehdottaa sen hankkimista, niin hän sitten todennäköisesti myöskin käyttää sitä materiaalia, kun se sinne hankitaan. Eli tuossa on ihan kustantajiltakin tullut palautetta, että niin sanotusti vanhassa mallissa saattaa olla käyttöaste vaikkapa 10% jollekin tuotteelle, kun se on koulukohtainen sopimus tai sitten ehkä kuntakohtainen sopimus. Hallinnon kannalta keskeistä on tuo kohta 4. Nämä materiaalit on kunnille kilpailutettuja. Hankintaprosessi on yksinkertainen, säästää opettajan ja rehtorin aikaa. Yhteishankinnan volyymietu tulee siitä, että tämä koko hankintayhteenliittymä muodostaa siis yhden toimijan, että kun tuotteet on kilpailutettu hintaportaittain suhteessa käyttäjämääriin, niin jos sitä samaa tuotetta ostetaan eri kaupungeista, niin se määrä lasketaan yhteen ja hintaporras katsotaan sitten siitä kohtaa, mikä se yhteismäärä on. Eli keväällä tuossa toukokuun lopussa katsotaan se hintaporras. Sitten on materiaalien käytön tilastointi, joka auttaa seuraavan vuoden hankinnoissa. Tuossa järjestelmän kautta tilastonäkymästä voidaan katsoa, että miten niitä materiaaleja on käytetty, milloin ja kuinka paljon. Ja se auttaa myöskin koulutuksissa ja niin edelleen. Viimeisenä on sitten opettajan omien materiaalien jakaminen. Ja numeropun on sitten pois. Se on harmaalla. Mä näytän kohta demon siitä sitten, että mitenkä se käytännössä tapahtuu. Eli se ei ole vielä varsinkin tuotannossa tuo toimi.
Jari, teillä on ollut Hämeenlinnassa tämä palvelu. Se oli silloin Digajoksen nimellä, mutta nyt jo sitten edustorinakin toista vuotta, niin haluatko sanoa jotain teidän kokemuksista ja niistä hyödyistä, samalla kun tässä sitten voidaan katsoa sitä demoa. Kysymys sinne, että miten näytetään tuo demo, laitanko mä täältä näytön jaon sitten päälle vai näyttääkö Jari vai kuinka toimitaan. No niin, mulle tuli jako tämmöinen voidaan ottaa, joo. Joo. Tämmöisen näin. Eli sieltä kun valitset sen Share My Screen-toiminnon, niin sieltä pääset sitten eteenpäin. Se kysyy siinä sitten, että minkä näkymän sä haluat jakaa, niin sä pääset sieltä valitsemaan tietyn ohjelman tai mitä sulla sattuu siellä auki olemaan. Samalla Hämeenlinnasta kommenttina suurimmat hyödyt tuossa on ollut siihen, että saadaan koottua yhteen paikkaan kokonaisuuksia ja nyt uuteen OPSiinkin liittyen, kun puhutaan monialaisuudesta ja ilmiöpohjaisuudesta ja muuten. Että tämä esimerkki on joskus tainnut kertokin, että jos aiheena on vaikka vitosluokalla Norjassa keskiaika, ja meillä on monenlaista materiaalia edustorin kautta hankittu, niin se itse hakupalvelu ja se, millä se kootaan, niin se on loistavaa. Voidaan hakea vaikka keskiaika tai pelkkä aika hakusanalla materiaalit vitosen matematiikkaan, äidinkieleen, historiaan ja vaikka muuhunkin. Ja koota tuommoinen kokonaisuus. Ja pistemäisistä materiaaleista sieltä täältä saadaan luotua niin kuin pitkiä jaksoja ja oppitunteja ilman, että oppilaan tarvii sitten loppukäyttäjänä hyppiä paikasta toiseen, vaan ne on, mikä se alusta onkin, niin ne on sillä yhdellä alustalla valmiina vierivissä ne materiaalit ja ilman kirjautumista pääsee niihin kiinni. Niin tämä on ehkä se ensimmäinen juttu, mikä meillä monesti otetaan esiin. Miksi tuo toimii hyvin? Hyvä. Näkyykö nyt näytön jako? Hienosti näkyy, kyllä. Joo. No niin, me ollaan tässä nyt Hämeenlinnan Airo-verkkotyöpöydällä ja siitä päästään siirtymään edustoreen. Niin kuin tuossa todettiin, tämä palvelu on integroitu 8 eri oppimisalusta ja tämä on yksi niistä. Tuosta siirrytään edustoreen ja käyttäjä tulee omaa sivulle, jossa hän näkee hänelle hankitut tai hänelle koekäyttöön tilatut materiaalit. Tässä tapauksessa 19 tuotetta on tässä omaa sivulla, mutta kaupasta löytyy sitten nämä kaikki 611 tuotetta ja sieltä voi sitten erilaisia hakusuodattimia käyttämällä etsiä sitä mieleistä materiaalia. Yläkoulu tuosta valitaan ja valitaan siitä vaikka sitten matematiikka oppiaineeksi. Vielä olisi mahdollista suodattaa tuoteryhmän laajat, suppeat sähköiset oppimateriaalit, eheyttävät materiaalit, sähköiset oppilit ja opettajan materiaalit. Ja sitten julkaisijan mukaan myös voidaan tehdä näitä hakuja. No, tässä tapauksessa nyt otetaan tuosta vaikkapa Otavan matematiikka. Opettaja voi tilata tämän tuotteen itselleen koekäyttöön. Tämä on siis 14 päivän veloitukseton koekäyttö. Ja tuote on nyt omaa sivulla, josta se voi viedä sinne alustalle. Eli se ilmestyy tänne, sitä voidaan se tuote esikatsella ja siirtää sitten alustalle ja käyttäjä, joka tulee sitten tähän, niin voi käyttää tätä tuotetta sitten ilman kirjautumista. Yleensä oppimisalustoilla, kun sinne tuodaan tämä materiaali, niin se työtila on sellainen, joka rajaa
sen, että ketkä käyttäjät siihen pääsee siihen linkkiin käsiksi, mutta tässä verkkotyöpöydällä mennään toisinpäin, eli tuodaan eka käyttäjän omalle työpöydälle tuo tuote, ja sen jälkeen se jaetaan sieltä jakamistoiminnallisuutta hyväksi käyttäen. Eli noin pähkinänkuoressa tuo, miten tämä toimii, tämä opettajan käyttöliittymä. Opettaja voi täältä myöskin sitten tehdä, jos kävästään vielä tuossa edustoren puolella, niin tehdä hankintaehdotuksia. Eli kun hän on jotain tuotetta käyttänyt, niin hän voi sieltä sitten tehdä ostoesityksen, joka menee sitten sinne koulun rehtorille. Hän voi siellä laittaa lisenssimäärän ja ajanjakso, jolloin sitä tuotetta hankitaan. Ja sitten siellä rehtorin käyttöliittymässä tämä kokonaisuus näyttäytyy muuten samalta, eli kauppapaikka on ihan sama. Täällä on ostoesitykset, ne tulee sinne rehtorille. Hän voi niitä siirtää ostoskoriin tai hylätä. Ja hän toki voi itse lähteä tekemään tästä ihan tuotelähtöisesti sitä hankintaa ja lähteä ostamaan tuotetta. Ja lisätä tuotteen ostoskoriin ja ostoskorista sitten tehdä tilauksia ihan normaalin tapa. Sitten opettaja tai rehtori voi myöskin katsoa täältä näitä tilastoja, eli millä tavalla materiaaleja on käytetty. Katsotaanpas, löytinkö mä tästä nyt sitten sellaisen koulun, jossa olisi käyttöä. Tuossa on Askiston koulu, eli mä oon kunnan pääkäyttäjän tunnuksilla ja tasolla tässä nyt alfa-äidinkieli 1-6. Tämä grafiikka piirtää sen, että millä tavalla sitä tuotetta on käytetty. 73 lisenssistä on käytetty 25 ja tämä näyttää sitten milloin sitä on sitten käytetty. Näin. Tuossa Jari pyysi, että jos katsottaisiin niitä uusia toiminnallisuuksia, mitä meillä on nyt sitten tullut tai tulossa. Eli meillä on vasta demoympäristössä tämä omien materiaalien jakaminen. Täällä on siis omat ja jaetut, eli käyttäjä voi itse lisätä tänne omia materiaaleja ja hyödyntää siinä sitten tätä edustoren luokittelua oppiaineen ja kouluasteen mukaan. Olen tähän nyt tuonut sitten pari materiaalia. Ne voi olla linkkejä tässä vaiheessa. Tai sitten, mä olen näköjään nyt toisen käyttäjän tunnuksella tässä, niin mä en pääsekään katsomaan. Eli ne on käyttäjä itselleen vain tehnyt tuon materiaali. Eli käyttäjä kun lisää tänne materiaalia, niin hän sitten tallentaessaan päättää, että tallentaako hän vain itselleen. Vai julkaiseeko hän sen koulun tasolla vai kunnan tasolla vai ihan koko edustoren laajuiseksi. Että laajuisesti tämä on se tavoitetila tuossa, mutta nyt tässä demovaiheessa niin käytännössä ei voi vasta kun tallentaa itselle. Se, että mulla ne näkyy nyt täällä toisella tunnuksella, niin sekään ei ole ihan speksin mukaista. Mutta niin kuin totesin, tämä on tuo demo tässä ja siinä ei sitten myöhemmin tuollaista toimintoa ole. Että jos käyttäjä on vain itselleen sen laittanut, niin se näkyy hänelle vain itselleen se tuote sitten. Oikeastaan tässä oli niin kuin tämän edustoren tämmöinen toiminnallinen esittely ja pari uutta asiaa, tilastopuoli ja sitten omien materiaalien lisääminen, joka sieltä on tulossa. Tässä on minuutti aikaa vielä esitysaikaa ja oliko niin, että vielä 5 minuuttia aikaa keskustella, jos tulee kysymyksiä. Kyllä, jos kuulolla on joku, joka, jos mä tästä vielä heitän, me ei niin kuin tehdä kaupalliseksi tätä tilannetta, mutta sen voi tässä todeta, että jos jotakin tämä kiinnostaa, niin tiedon tai kuntahankinnoin se voi sitten kunnan käyttöön hankkia.
Joo, tähän voisi kysymyksiä ottaa ja tuohon voi vaikka chattiin kirjoitella tai kohta mikrofonia avata, mutta sen verran kerron näitä kokemuksia, mitä nyt on palvelusta, joka on vähän tässä elänyt ja muuttunut, mutta noin 6 vuoden ajalta. Ja opettajille just tuo koonti ja oppilaille, että saadaan pikkuoppilaillekin ykkös-kakkosille luotua työpöytä. Ja se voi olla Moodlessakin, se ei ole pakko olla tämmöinen Airo. Niin, että opettaja tuo sinne valmiiksi tietyt materiaalit, jotka yhdellä klikkauksella aukeaa ihan oikeaan paikkaan, eikä tarvitse puurakenteen mukaan etsiä eri sivuilta niin, että menee eka 5 kertaa vasemmalle ja 3 kertaa oikealle ja sitten saattaa päättyä kirjautumisikkunaan. Niin tämä on ollut ihan hyvä homma. Hallinnon näkökulmasta on kovasti helpottanut se, että nähdään koko ajan, että mitkä on käyttötilastot, ettei tehdä turhia ostoja. Toki niin kuin voi olla, että jotain kokeillaan vuoden verran, mutta sitten todetaan, että tälle ei ollut oikein käyttöä. Ja jos se ei ollut mikään meidän oma tekninen syy tai tiedotuksen puute, niin sitten vaihdetaan se materiaali. Sitä suosittelen kyllä siihen tutustua. Ja tässä on tullut vähän välivaihe aiemmin, kun tämä oli räätälöity pari takaperin Hämeenlinnaan. Se toimi pikkasen eri tavalla. Ja nyt kun on lähdetty hakemaan tämmöistä koko Suomen palvelua, niin tässä on pala palalta rakennettu nuo tilastot uusiksi ja nyt ne alkaa toimia niin kuin pitää. Ja sieltä saadaan, niin kuin Vesa näytti, niin hyvin noita tilastoja, että onko lisenssejä käytetty ja jopa, että milloin on käytetty ja niin edelleen. Ja mekin ollaan tiedolla johtamiseen käytetty sitä, että koulutusten ja ihan tiedotuksen tukemiseen. Että jos nähdään, että jotkut oppiaineet tai jotkut materiaalit meinaa jäädä käyttämättä, niin voidaan ohjata enemmän tiedotusta tai koulutusta niihin ja sillä voidaan vaikuttaa asiaan. Jos senkään jälkeen ei toimi, niin sitten ehkä vaihtaa materiaalia. Ja ne on aika helposti hallittavissa nämä määrät ja muut, että mitä hankkii ja kuinka paljon. Että äkkiseltään, jos katsoo hinnoittelua, johon tulee tämän palvelun hinta mukaan, niin ei siitä tule suoraan se säästö, mutta ihan siitä, että pystyy hallitteen hyvin hankintoja, kuinka paljon täsmällisesti haluaa määrää joko kunnalle tai koululle hankkia. Ja sitä tulee niin kuin sen hallinnan kautta ne säästöt. Siinä ehkä tärkeimpiä tähän. Joo, tuossa on selkeästi merkittävä asia nostit Jari lopuille, eli tuo voidaan hankkia vaikka yksi lisenssi verrattuna siihen, että se palvelu hankittaisiin kustantajalta kustantajan esittelyn jälkeen vaikka koko kunnalle tai koko koululle, niin se tuo huomattavasti tällaista niin kuin kokonaistaloudellisuutta tähän palvelun käyttöön. Tuossa mainitsin, että kuntahankinnat Tiera on se ikään kuin sopimustoimittaja, keneltä tämä palvelu hankitaan, mutta allekirjoittaneelle voi esittää sitten esittelypyyntöjä. Eli Kaijoksen puolelta järjestetään myöskin näitä palveluesittelyitä ja sitten käyttökoulutuksia. Yksi merkittävä asia sen käyttöönoton jälkeen on tietenkin nämä käyttökoulutukset, eli mikään järjestelmä ei mene sinne loppukäyttäjälle asti kovin laajasti, ellei sitä sitten myöskin huolehdita, että kaikki opettajat sen osaa, sen käytön. Sinällään käyttö on hyvin yksinkertaista, mutta että se vaatii sen, että rehtori on sitoutunut siihen, että tämä palvelu ikään kuin perehdytetään sitten opettajille. Jos ei Taisi tähän olla nämä... linjalla oleville suurimmalle osalle jo tuttu, niin ettei nyt enempää. Mullakin ääni tässä vähän vaipuu, mutta kiitoksia mielenkiinnosta. Mitä Jari haluat vielä, vai mennäänkö eteenpäin? No ei oikeastaan, että ne on niin kuin puhut niin beta-versiona nämä omien materiaalien tuonti. Tämä on ihan kiinnostava pointti ja tuo on hyvä tietää, että tuo tulee olemaan mahdollista.
Mutta jos tulee jotain kysymyksiä, niin tätä vaikka loppuu vähän siihen aikaan ja mennään nyt eteenpäin. Ja Jurvela Harrikin on tullut linjoille, niin mennäänkö tämä? Joo, iltapäivää vaan kaikille. Anteeksi, kun mä myöhässä. Oli tuossa Rexi-tilaisuudessa tuli semmoinen äkkilähtö sinne, mutta täytyy vielä palatakin. Mutta kiitoksia kutsusta, kun pääsin kertomaan meidän ajatuksia. Jari pyysi, että mä kertoisin Vedustoresta, VPPstä ja näistä MDMstä. Oikeastaan sovittiin Jarinkin kanssa, että mä nyt en kauheasti niin kuin esittele palveluita, että niin kuin enemmänkin siitä meidän kokemuksista ja koitan teille tuoda sitä, että mitä kannattaa miettiä ja mitä me mietitään tulevaisuudessa ja mitä ei ehkä kannata tehdä samalla lailla kuin me. Mä luulen, että tälle porukalle siitä tiedosta ehkä eniten hyötyä. Mutta tavallaan kaikessa tässä kehittämisessä, mitä mä siis Tampereelta ja täällä erikoissuunnittelijana käytännössä vastaa niin kuin varhaiskasvatuksen ja perusopetuksen näistä opetusteknologia- ja digitalisaatioasioista. On tämmöinen käyttöteoria, mitä nyt on varmaan kellekään mitenkään vieras, että monella on varmaan sama, mutta mä ajattelen näin, että samaan aikaan pitää huolehtia niin kuin siitä tuesta, toisaalta siitä osaamisen kehittämisestä ja sitten niistä laitteista. Jos sulla on vaikka 100 000 rahaa, niin pistät kolmanneksen jokaiseen, niin sitten on niin kuin järkeä. Mutta jos laitat kaikki vaan laitteisiin ja sitten ei ole mitään tukea ja muuta, niin kyllä se menee pieleen. Niin mä koitan nyt sen kautta vähän kertoa tästä Edustoresta, miten me se on jäsennetty. Me on käyttöön otettu tämä 2014 ja käytetään keskitetysti koulujen niin kuin hankintoihin. Tämä on käytännössä meillä se kanava, mistä hankitaan sähköiset oppimateriaalit. Jonkun verran kouluilla on sitten omia, mitä ne on saanut vaikka kirjasarjojen tai muiden mukana toimittajilta. Ensimmäisessä vaiheessa, kun me lähdettiin liikkeelle, niin me ostettiin keskitetysti tietty määrä materiaaleja. Sitten kun ruvettiin penkoon sitä käyttöä, toki siihen varmaan liittyy se, että kun uusi palvelu ei kaikki osaa sitä käyttää. Mutta ainakin sen pikaisen analyysin pohjalta, mitä me sitä katsottiin, niin se ei ollut sitten meille niin kuin toimiva malli. Että mikä meillä hallinnossa joku tai joku ryhmä on sanomaan, että mitä kaikki käyttää. Että ollaan niin kuin koko ajan nyt menossa enemmän siihen suuntaan, että koulukohtaisten niin kuin tarpeiden mukaiseen hankintaa ja budjetteja koitetaan vääntää niin, että palveluiden ostoihin tulisi sinne rahaa ennemmin siitä jostain keskitetystä potista kouluille. Ja sitten jos mennään tuohon tukipuoleen, niin meillä on yksi suunnittelija, jonka noin 20% on sovittu työajasta tähän sähköisten materiaalien konsultointiin ja käytöopastukseen. Eli hän käy infoa rehtoreita, käy keskustelua reksien ja opettajien kanssa, että mitä kannattaa hankkia sähköisesti, mitä kirjoina. Että ei meillä se ajatus ole, että kaikki digimatskuks ja maailma on sitten niin kuin valmis ja se on se ainut oikea ratkaisu, että jostain siitä välimalli, että jossain ne digimatskut on parempia, jossain taas se oppikirja kirjana on varmaan sillä oma paikkansa. Käytön opastusta ja sitten meillä käytännössä kirjahankinnat tehdään tuossa näillä paikkeilla hiihtolomaan molemmin puolin, että nyt se alkaa kiihtyä. Tavallaan siihen on panostettu, että nyt sitten rehtorit olisivat tietoisia tästä Edustoresta, sen käytöstä ja mitä materiaalia siellä on. Se on semmoinen mun mielestä, mihin kannattaa niin kuin pistää paukkuja. Ja jos vaan mahdollista, niin sitten niin kuin, että myös siellä koulutasolla, että ei pelkästään se, että järjestetään koulutuksia. Viime vuonna meillä oli on semmoinen tuuna tuntisen messu, ensi vuonna tulee 10. kerta täyteen, niin siellä oli semmoinen toimittajien niin kuin
toimittajille varattu tila, missä sai kierrellä ja käydä kattoon. Siinä me vähän epäonnistuttiin, että me ei saatu reksejä tarpeeksi liikkeelle sinne. Se oli vähän harmillista sitten toimittajienkin osalta. Mutta ajatus se, että olisi saanut suoraan jutella toimittajan kanssa niistä materiaaleista. Ehkä ensi vuonna uudestaan. No, sitten se toinen osaamisen kehittämisen näkökulma. Niin, ja tavallaan se koulutuspuoli, niin meillä on Moodle-koulutuksia. Aina kun niitä on, niin niissä otetaan se edustoren käyttö. Ja tutustutaan niihin materiaaliin, mitä sieltä löytyy. Että me nähdään se, että se on yksi osa sitä. Meillä on siis oppimisympäristönä Moodle, joka on nimetty repuksi. Vähän tuunattu, mutta aika niin kuin se ulkoasuu vähän semmoiseksi alakoulunäköisemmäksi. Sitten erinäisiä koulutuksia, infoja opettajalle ja rehtoreille siitä, just että me jo ajoissa tiedotetaan, että ei vaan silloin, kun se kirjojen hankinta on ajankohtaista, vaan että pitkin sitä syksyä jo just näissä rehtori-infoissa ja muissa. Laitteet ja verkot, siinä meillä tietenkin haastetta, että kuinka moni on valmis ottaa sähköiset kirjat, jos ei sitten ole mitään päätelaitetta, millä sitä käyttää. Että meillä nyt mennään tuommoisella 1:5, jos laskee läppärit ja pädit siihen määrään. Oppilaita meillä on 16 000 täällä Tampereella. Kaikissa kouluissa on ihan hyvä avoin langaton verkko. Siinä on ongelmia, mutta se ei ole pelkästään siitä verkosta, vaan siitä toimittajista ja vähän vanhoista purkeista, mutta niitä tänä vuonna saadaan parempaan kuntoon. Tuon chattiin voi heittää kysymyksiä. Mä niitä kyttäilen tässä samalla, jos tulee jotain kysymyksiä. Mutta että se, jos mennään nyt vielä tuohon edustoreen, niin ollaan siinä mielessä tyytyväisiä siihen, että just se, että nähdään, mitä hankitaan, onko niistä ollut, käytetäänkö niitä. Esimerkiksi nyt tämä suunnittelija on käynyt läpi, että koulussa X on hankittu masko ja sitten huomattu, että näitä te käytä. Sitten hän on ollut rehtori yhteydessä, että mistä syystä, että tarvitteko koulutusta tai muuta. Että tätä ainakin alkuun mun kokemuksen mukaan pitäisi olla aika paljonkin sen niin kuin semmoisen ihan perustiedotuksen lisäksi. Ja toinen tärkeä, mä huomasin viime keväänä, kun niitä hankintoja oikeasti tehtiin, että koulusihteerit sit meillä teki aika paljon niitä hankintoja, että me silloin ei hoksattu antaa oikeuksia niille, niin nyt on melkein kaikilla koulusihteerillä sitten tunnukset. Toki on sanottu, että rehtori vastaa siitä hankinnasta, mutta sen valmistelun aika pitkälle tekee koulusihteerit. Se, että vielä kun me saataisiin selkeämmin kaikki sähköinen materiaali tänne edustoreen, että meillä on tulossa kirjakilpailutus, että siinä varmaan erotetaan vielä selkeämmin sit se sähköinen tähän pelkästään edustoreen. Että me tavallaan oikeasti sitten tiedettäisiin, että se mitä hankitaan, että tavallaan se data, minkä pohjalta jotain päätöksiä tehdään, tätä tiedolla johtamista, että se olisi sitten niin kuin, siinä olisi oikea data taustalla. Mä juoksen nämä asiat nyt, kun puhutte, että mulla on noin 10 minuuttia aikaa, niin näistä voi kyllä keskustella sitten vielä lisää. Mutta sitten tämä VPP-kauppa, eli se volyymilisenssikauppa ja MDM. Tämä on sama logiikka, kuvaa mun ajattelua näissä kehittämisasioissa. Taustalla niin me 2014 käynnistettiin selvitystyö, kun mietittiin tätä VPP:tä ja MDM:ää. Meillä ei siis kauheasti hankittu pädejä niin kuin sillai villisti käyttöön, vaan tavallaan lähdettiin ensin rakentamaan se MDM ja VPP-kauppa ja vasta sitten on ruvettu lisää niin kuin noiden pädien käyttöön. Otettiin käyttöön toi AirWatch 2015. Se oli semmoinen tavallaan pilotti, missä rakennettiin sitä mallia, että miten se pyöritettiin. Silloin me pyöritettiin täällä perusopetuksen hallinnon kautta käytännössä se. Mä olin siinä, joka hankki ne, ja sitten oli toinen kaveri, joka auttoi niissä asennuksissa ja huolehti sitä AirWatchista enemmän.
Tänä vuonna meillä vaihtui tuo perustietotekniikkapalvelun toimittaja. Niin se oli kilpailutuksessa tämä MDM mukana ja se on nyt keskitetysti sieltä kautta ja siihen tuli tuo Kasper sen tilalle. Mä en ole nyt tuohon Kasperiin perehtynyt, mutta ehkä meidän kokemus, että tuo AirWatch oli parempi, mutta se oli huomattavasti kalliimpi, niin sitten päädyttiin tuohon, mutta ihan hyvin toikin on toiminut, ei siinä ollut mitään suurempaa ongelmaa. Se tukikuvio meillä on rakennettu niin, että on yksi sovellusasiantuntija, jonka työstä noin 40% on tätä VPP-MDM-juttua. Hänellä on yksi toi Visa-kortti, jolla tehdään hankinnat, ilmoitetaan mitä tarvitaan. Ja sitten toi perustietotekniikkapalvelun toimittaja huolehtii siitä Kasperista nyt niinku enemmän. Että mä en hoida enää tuota hankintaa. Ja tämä sovellusasiantuntija ylipäätänsä katsoo vähän tämän palvelun niinku päälle ja kehittämisessä. Toki mäkin siinä on mukana, mutta en enää niin vahvasti. Sitten meillä on semmoinen tiimi miettimässä, mitä appeja hankitaan. Että vähän koitetaan katsoa, että jos tulee samantyyppisiä toiveita, niin sitten me, että no voisitko sä käyttää tätä, kun tämmöinen täällä on, niin aika usein, että okei, joo, mutta mä en ole vaan tästä kuullut, kun mä tiesin vaan tämän. Sitten sen lisäksi meillä on ehkä enemmän sitten niiden pädien käytön pedagogisena tukena sitten tämmöinen OPS-agenttimalli, eli näitä tuutoropettajia, meillä on 20, joista noin kymmenkunta on tällä TVT-painotuksella olevia, jotka myös auttaa sitten kouluja siinä. Ja kerää niitä appitoiveita ja muuta. Ja sitten se osaamisen kehittäminen on ratkaistu niin, että on erilaisia tiedotustilaisuuksia. Tuolla tuntisimessuilla on ollut tästä puhetta ja pajoja. Erilaisia keskitettyjä iPad-koulutuksia sitten tähän ympärille. Laitteet ja verkot. Meillä on noin 2000 pädiä tällä hetkellä. Et me ollaan vähän takamatkalla monia muita kuntia. Johtuen siitä, että me vähän pantattiin ennen kuin me saatiin tämä MDM toimii. Että koko ajan määrät kasvanut nyt. Ei ole toistaiseksi saatu noita Android-tabletteja, että on vaan iPadia, mutta toive olisi ehkä saada niitäkin, kun oppilaille kuitenkin on enemmän niitä. No se on ihan sama juttu, että langat on avoin verkkoon kaikissa kouluissa. Päiväkodeissa nyt ollaan sitten taas vähän huonommassa tilassa, että siellä on ehkä 10% ja sen takia me ei oikeastaan vielä kauheasti pädejä siellä viety eteenpäin. Että rakennetaan noin, saadaan tänä vuonna noin verkot aika hyvään kuntoon, niin sen jälkeen ruvetaan sitten lisäämään siellä verkkoja. Tai verkkoja, kun siis noita pädejä. Ja siellä on myös tietty tiimi miettimässä sitten taas varhaiskasvatukseen noita nappeja, että nyt se lähti vähän sillä, että joo, varhaiskasvatukseen samat kuin opetuksen puolella, mutta ei se nyt niin voi mennä, että siellä on taas paljon, paljon muuta. Tämmöinen kokonaisuus, miten me tämä on rakennettu, ehkä vielä sitä nyt on mietitty, että annettaisiko kouluille oikeuksia. Se helpottaisi aika paljon, että joku TVT-vastaavat voisi itse siirrellä ja puljailla niitä softia, mutta sitten kun meillä on toi keskitetty perustietotekniikkapalvelun toimittaja, niin se vetää taas vähän liinoja kiinni siinä, että se haluaa pitää ne langat käsissään, että siinä me ollaan nyt vähän semmoisessa pattitilanteessa ja siksi on tämä keskitetty hankinta malli käytössä. Nurmijärvellä onkin varmaan siitä aasinsiltana, niin just tosiaan, että millä tavalla kouluilla on roolia tähän, niin eikö niin, että vaihdetaan, kiitos Harri ja Kapula kiitos. Harrilta Harrille, niin Nurmia ja otetaan loppuun vielä kysymyksiä, jos tähän liittyy. Tulee. Kyllä, eli se on Tampereella aika paljon niin kuin päällekkäisyyksiä tai vastaavia toimintamalleja kuin meillä, mutta meillä niin kuin muutamassa asiassa vähän eroaa. Eli Nurmijärvihän koolla on tietysti aivan erilainen, että meillä on noita perusopetuksen oppilaita, on vajaa 6000 siihen sitten, jos ajatellaan, että esiopetus päälle, niin sekin on semmoinen 500 vuosikerta. Ja noin 1300 iPadia meillä on hallinnassa esi- ja perusopetuksessa, pieni määrä lukiossa
lukiolaiset tietysti toimivat eri vehkeille, mutta tämmöistä niin kuin monimedian tuottamista varten, niin iPad sieltäkin löytyy jonkun verran. Ja tosiaan sehän nyt sitten, kun jos niitä iPadeja on ja niitä haluaa keskitysti hallita, niin muutama asia täytyy laittaa ensin kuntoon, että tämä keskityshallinta toimii. Ja tuohon listasin suurin piirtein ulkomuistista, miten meni. Eli vaaditaan tosiaan se organisaation Apple ID. Meillä se on ihan puhtaasti niin kuin sivistystoimen oma. Eli silloin kun iPadeja on hankittu, niin meillä niin kuin tietotekniikkayksikkö ilmoitti, että heillä ei ole niin kuin resursseja ottaa tämmöistä uutta ekosysteemiä haltuun. Ja me sitten luvattiin, että no, me voidaan sitten sivistystoimessa noita hallita. Ja näin on sitten meillä mennyt. No sitten tietysti se, että miten tämmöistä suurta määrää, kun niitä alkaa ilmestyä toimistolle tai taloon suoraan kouluille, niin mitä vaaditaan sen taakse, niin tarvitaan tämä Applen Device Enrollment Program, mikä helpottaa siinä, että kun ne laitteet tulee, niin ne on suoraan sarjanumerolla meidän sivistystoimen alle rekisteröitynä ja niitä ei pysty sitten kukaan muu käyttämään. Ja myöskin, jos sattuu laite sieltä koululta häviämään, niin me pysytään sitten se niin kuin tekemään käyttökelvottomaksi. Ja tosiaan sitten seuraava vaihe, mikä siellä vielä niin kuin Applen päässä on, niin on tämä Volume Purchase Program, volyymiosto-ohjelma. Ja volyymiosto-ohjelman, no hyvä puoli tietysti, että pystytään tekemään ne hankinnat keskitetysti. No sitten jos ajatellaan edupuolta, niin edupuolen hyötynä, että jos lisenssejä lähdetään ostamaan, niin aika isossa osassa on tämä edutarjous, että jos ostetaan vähintään 20 lisenssiä, niin silloin saadaan se puoleen hintaa. Ja esimerkiksi meillä sitten vaikka yleensä jos toiveita tulee, jos toive tulisi vaikka johonkin 50 laitteeseen, joku pieni erikoissofta yksittäiselle koululle tai esimerkiksi erityisopetukseen, niin silti aina meillä minimi on, mikä ostetaan se 20, koska silloin saadaan se hyöty ja sitten lähdetään niitä sitten jakamaan vähän niin kuin tarpeen mukaan. No sitten minkä kautta sitten oikein hallitaan näitä laitteita ja hallitaan niiden softien jakelua, niin sitten ollaan tässä itse MDM:ssä. Ja meillä on käytössä tuo AirWatch, mistä Kaimakin puhui puheenvuorossaan, ja se on ollut meillä nyt kohta pari vuotta. Ja se on ollut niin kuin tähän mennessä pelkästään niin kuin sivistystoimen omassa hallussa. Minä olen sitä käyttänyt sitten nykyisin kollegani siinä. Sen kautta pyörittelee, ja ei se nyt ihan kauheasti työllistä. Lähinnähän niin kuin viikon mittaan on, jos niitä jotakin softatoiveita tulee, ja niiden läpikäyminen on se, mikä enimmillään. Tai sitten jos joku laite on totaalisen jumissa, niin tehdään niille jotakin etäpuuttaamisia, mutta varsin pienellä vaivalla. No, sillä tavalla tämmöinen mielenkiintoinen nyanssi, että me tämä AirWatch meille otettiin niin kuin pelkästään sivistystoimeen. No, sitten loppujen lopuksi meidän ovelle tulikin kolkuttelemaan tietohallintolakki kourassa, kun ne seurasivat, mitä tällä pystyy tekemään, että voisiko tämä ottaa niin kuin käyttöön laajemminkin kunnassa. Ja nyt sitten loppujen lopuksi meillä on menty siihen, että yhdessä ja samassa niin kuin paketissa niin sivistystoimi hallitsee näitä meidän iPadeja, ja keskushallinto hallitsee sieltä sitten niin kuin meidän noita Android-puhelimia. Ja kaikki ollaan hyvin, niin kuin, hyvin sulassa sovussa siellä. Ja sitten millä ne maksetaan, niin luottokortti, ja meillä esimerkiksi on käytössä tuo sivistystoimen johtajan luottokortti, mikä sinne on laitettuna, ja hyvänä puolena tietysti se, että ne kaikki tulee siihen yhden samaan paikkaan. Tietysti huonona puolena, että jos useasta eri momentista halutaan niitä ostoja tehdä, niin silloin joudutaan aina sitten jyvittelemään niitä laskuja. Mutta mä nyt kerron, että miten se meillä esimerkiksi menee. No sitten, miten meillä on se sovellusvalikoima rakennettu, niin me ollaan jaettu ne laitteet erilaisiin ryhmiin. Ja ne yksittäinen laite, niin sehän voi kuulua niin kuin tosi moneen erilaiseen ryhmään. Ja ne eri ryhmän perusteella sitten vähän niitä softia tulee. Eli meillä on ensinnäkin nämä tietynlaiset kaikille yhteiset sovellukset, tämmöiset joku tyyliin 10-15 hyväksi havaittu, sisältää niin kuin näitä meidän käyttämien pilvipalveluiden applikaatiot, sitten sisältää näitä Applen iWork, iLife-softia vähän niin kuin tarpeen mukaan. Ja se on siis automaattinen paketti. No sitten meillä on ne laitteet on jaetultuna niin kuin esi- ja alkuopetuksen ryhmään, jossa on omat
omat niin kuin nyanssinsa. Sieltä löytyy mollaa, sieltä löytyy vähän niin kuin tämmöistä yksinkertaista harjoittelusottaa. Ja oikeastaan se, mikä kaikkea eniten on tässä vaiheessa elänyt, niin on tuo esi- ja alkuopetus. Että varsinkin kun esiopetus nyt, he on kirineet tätä digiloikkaa aika kovaa vauhtia, niin se, että miten se heidän käsitys laajenee niin ja minkälaista toiveita tipahtelee, niin aika lailla löytyy tuolle puolelle. Mutta koitetaan pitää tietysti se paketti semmoisena sen verran hallittavana, että se ei laitteet ole täynnä siitä. No sitten on tietysti alakouluryhmä ja sitten yläkouluryhmä, missä sitten löytyykin jo aika paljon varianssia, jos katsotaan vähän, että mitä alakoulu tarjolla ja mitä yläkoulu on tarjolla. No sitten laitteet on tietysti jaoteltuna niin kuin yksiköittäin. Eli löytyy jokaiselle koululle löytyy oma ryhmä, jokaiselle päiväkoululle löytyy oma ryhmä. Eli jos koulu haluaa itse investoida johonkin semmoiseen softaan, mitä nyt ei sillä hetkellä yhteisistä kustannuksista maksettaisi, niin ne pystytään sitten heille toimittamaan. Muita jaotteluita, juurikin niin kuin erityisopetus, musiikki, kuvataide. Jos niin kuin on musiikkiin tai kuvataiteeseen dedikoituja laitteita, niin silloin ehdottomasti siellä ne kannattaa pitää semmoisena aika lailla puhtaina, että mahdollisimman vähän niin kuin semmoisia muita paljon tilaa vieviä sovelluksia otetaan pois, jotta saadaan sitten niille tuotoksille sitten sinne niin kuin varattua, että GarageBandia tai jotain vastaavaa, jos tehokkaasti käytetään tai lähdetään tekemään videoita, niin varsinkin jos sattuu olemaan 16 gigan laite, niin se on aika lailla nopeasti täynnä. Sitten on vielä lisäksi nämä henkilökohtaisessa käytössä olevat laitteet. Eli nuo meidän kaikki yhteiset, niin nyt tämän Applen muutokset kun tuli, niin niissä ei ole enää omaa erillistä Apple ID:tä. Mutta sitten jos on henkilökohtaiset laitteet, niin sinne sitten on jokainen saa sen oman Apple ID:nsä laittaa ja voi sitten asetella sovelluksia sen kautta. Mutta sitten nämä yleiset koulujen yhteiskäytössä olevat, niin niissä mennään sitten tuolla paketilla, mitä meiltä niin kuin ylhäältä päin jaetaan. Ja sitten vielä siitä, että minkälainen meillä on se hankintaprosessi. Eli hankintatoiveet, kun meille tulee, niin sen voi esittää koulu, TVT vastaavan kautta, sen voi esittää ihan yksittäinen opettaja, tai mistä ne aika usein nykyisin tulee, ne tulee myös näiltä meidän digitiimien agenteilta, eli näiltä tutor-opettajilta. Meillä on tämä digitiimi, on perusopetuksessa oma, ja meillä on tuolla esiopetus, varhaiskasvatuspuolella oma, niin siellä ne asiantuntijat tietysti omien tämmöisten pohtimisten kautta tai sitten erilaisten verkostojen kautta niitä niin kuin toiveita löytää ja sitten heillä on sitten usein semmoiset laitteet, että he pääsevät itse niin kuin myös testailemaan ja pääsevät asentamaan niitä softia, niin sitten tietysti on helppo sitten perusteltuja toiveita laittaa myös niin kuin tänne hankintaan. No niille yleensä sitten kuitenkin tehdään jonkunlainen tarkastusarviointi, joko tuolla ihan niin kuin virastolla, minä tai kollega, tai sitten pyöräytetään niin kuin takaisinpäin pohdittavaksi pallo sinne niin kuin digitiimille. Varsinkin sitten niin kuin niissä tilanteissa, jos sattuisi löytymään jotakin, mikä on hieman vastaavaa. Että ei tietenkään haluta 3 samat temput kevää sarjakuvaa tai animaatiosovellusta, vaan kyllä tarkoitus olisi aina löytää siitä yhdestä niin kuin se, mikä täyttää ne meidän vaatimukset. No sitten kun päästään siihen tilanteeseen, että ruvettaisiin hankkimaan ja tiedetään se määrä, niin ostetaan sieltä VPP:stä ja maksetaan luottokortilla. Ja meillä esimerkiksi riittää aika hyvin tuon meidän taloushallinnon kanssa, että sieltä Applelta kun tulee se lasku, niin siitä kun ottaa kuvakaappauksen ja laittaa sen menemään tuonne meidän talousvastaaville, niin he pystyvät niin kuin sen perusteella sitten jyvittämään, että hankinta kun on tehty, niin sen saa sitten kivasti omalta pöydältään pois käytännössä niin kuin viimeistään jo seuraavana päivänä. No, sen jälkeen nähdään onneksi aika nopeasti tuolta VPP:llä, no hankinnat tulevat käyttöön, niin jaetaan se sinne haluttuun ryhmään MDM:n kautta, eli silloin se kapistelu tapahtuu ihan vain siellä AirWatchin päässä. Ja kun me ostetaan näitä hallintalisenssejä, me ei osteta niin kuin niitä suoraan laitteelle kiinnitettäviä, niin sehän näissä on se erittäin hyvä puoli,
Että varsinkin siinä vaiheessa, kun joku kokeilusofta tai joku tämmöinen mahdollisesti kalliimpi, mitä ei koko ajan käytetä, kun niitä pysytään sillä MDM:ssä siirtelemään koululta toiselle. Eli meilläkin on paljon niin kuin softia hankittu siihen yhteiseen pooliin, jos katsotaan täältä edellisestä. Eli nämä kouluasteittain jaotellut, niin eivät välttämättä suoraan tarkoita sitä, että ne sovellukset olisi kaikissa laitteissa. Meillä on paljonkin semmoisia sovelluksia, että jotka niin kuin pussataan suoraan sinne laitteeseen asti, mutta meillä on myös olemassa siellä sitten semmoista valikoimaa, että esimerkiksi alakoululle on muutama sovellus laitettu tarjolle, mutta niin, että koulu saa itse päättää, haluavatko he asentaa sen. Ja kun näitä on vähän kartoitettu, että mikä tämä tämmöinen parhaiten palvelisi, niin on todettu ihan selkeästi, että kaikkea ei kannata niin kuin lähtökohtaisesti asentaa, vaan jätetään koulussa mahdollisuus, että siellä on niin kuin isompi valikoima, josta he voi itse niin kuin testata vaikka muutamalla laitteella ensin, että onko se hyvä, ja jos se on hyvä, niin asentaa sitten kaikkiin, tai jos ei, niin ottaa pois sen sitten siitä, niistä muutamasta. No, sitten se on jaettu. Pikkuhiljaa Vaasaan päivä. Joo, kyllä. Eli sitten ei tosiaan mitään muuta kuin tuo laskutuspuoli, että lähtökohtaisesti pyritään maksamaan kaikki tuolta yhteisistä, eli ei ole koettu, että tämä nyt niin kuin mikään meidän taloutta kaatava asia olisi, mutta välillä sitten saattaa olla, että joku lasku jyvitetään sitten sinne yksikön maksettavaksi, jos yksikkö itse sen haluaa. Tämmöinen. Tämä on selkeä ja Hämeenlinnassa on vähän samantapainen, että tämä poolihomma lyhyesti vaan siitä, että se on näppärää, että niitä voi tavallaan liikutella ja vaihtaa laitteesta toiseen kertaalleen hankittuja sovelluksia. Mutta näin, niin mennäänpä Vaasaan. Kuuluuko sinne muille Teemun ääni? Tänne ei Teemun ääni nyt kuulu. No niin, mä ajattelin, että näkyy kyllä, että mikki ikään kuin olisi päällä, mutta ei kuulu vielä. Kuuluuko nyt? No nyt lähti kuulumaan. Hyvä, loistava. Koko porukka kuulee ehkä. Eli joo, tosiaan, niin jos nyt ottaa sitten tuon Tampereen ja Nurmijärven lyönne yhteen, niin saadaan Vaasa. Eli sillä lailla tässä ei mitään uutta ihmeellistä tule, eli en puhu kauaa, mutta sanotaan, että tuossa näkyy nyt se, ehkä se koko päivän teema sitten yhdistyneenä, että meillä on tosiaan Edisoni ja edustoret sitä kautta, ja Office 365, meiltä löytyy Mobile Iron, toki on meillä tuo ohjelma MDM, millä hallitaan noita laitteita, mutta muuten toi hankintaketjut ja systeemit menee ihan identtisesti kuin äskeisessä esityksessä. Ja sitten konepuolella niin hallitaan noita ohjelmistoja, ja sanotaan niin kuin hankintoja ylätasolla, vähän niin kuin tuossa äsken iPadien osalta, niin samaa me tehdään myös tuolla ihan niin kuin sitten Windowsin ohjelmistopuolella, eli samalla lailla ne hankitaan, ja sitten meillä on tuo SCCM siellä takana, jonka kautta niitä ajetaan niille koneille, mihin ne on ostettu. Eli vaikka esimerkiksi Adobe-lisenssit, niin meillä on yksi kaveri, joka hoitaa sekä ton iPad-puolen että sitten nämä ohjelmapuolet, että pystytään niitä sitten osoittamaan niihin laitteisiin oikein. Mutta tosiaan niin, en nyt lähde jauhamaan hirveästi noita samoja asioita, mutta jonkun verran tietysti tässä nyt ei ehkä hirveästi puututtu tuohon näihin, niin kuin, että miten nämä opetusryhmät tai muu siellä liikkuu, ja näin esimerkiksi Edisonin suuntaan. Eli siinä on ainakin yksi selkeä haaste on toi, että nyt meillä ainakin, ja tiedän varmaan, että muilla on sama ongelma, että jos Edisonia käytetään, niin sinne ei saada niin hyvin noista riimuksista tai mikä ikinä se on se kouluhallintajärjestelmä, niin sieltä ei saada välttämättä niitä opetusryhmiä mukaan. Eli sitten täytyy tehdä näitä ohituksia, että tuodaan suoraan oppilashallintojärjestelmistä niitä opetusryhmiä sinne
esimerkiksi nyt Office 365, että jotain tämmöisiä tiettyjä niin kuin kardinaalipuutteita niin sanotusti tässä on vielä, mutta kokonaisuutena niin alkaa pikkuhiljaa hahmottua, että ihan hyvä kuulla, että muilla kunnilla on oikeastaan samoja, niin kyllä se varmaan se alkaa se paketti hahmottua, mikä Suomessa on järkevä ylläpitää. Mutta tuosta hankinnasta, niin en rupea nyt toistamaan, mitä noi muut puhui, mutta tässä se aika hyvin näkyy, että meillä on suoraan toi yhteys on kaikissa ohjelmistopuolissa, niin me ollaan tehty niin, että meillä on yksi osoite, mihin kaikki sekä laitteiden ostoon liittyen että ohjelmistoihin liittyen, niin kaikki menee yhteen paikkaan, ja eli servicedeskin kautta tietohallintoon suoraan, ja ne on tietohallinnonalaisia henkilöitä, jotka sitten pyöräyttää niitä asioita eteenpäin. Eli Mobile Iron ja toi SCCM siellä ohjelmina, täytyy sanoa, että toimii kyllä todella hyvin nyt, kun ne on keskitetty, että oli sitten tilaus, tosiaan ihan laitetilauksetkin, niin kun meillä niitä ei ole vielä liisattu, niin se kyllä menee todella hyvin, kun asiakkaan näkökulmasta, jos ajatellaan, että tuolla Oranssilla olisi se koulu, niin koulun näkökulmasta niillä on yksi osoite käytännössä, minkä kautta hoidetaan kaikki ohjelmistot ja laitteet. Ja sitten Edisonin kautta tulee Edustore, eli sähköinen oppimateriaali, niin sillekin on tasan se yksi kanava, ja sieltä tulee kaikki. Et tietenkään tässä Edustore-puolessa, niin Vaasakaan ei se käyttö, jos katsoo, niin ei missään nimessä kaikki koulut ole vielä täysillä matkassa mukana. Ja se sähköisen materiaalin käyttö ylipäätään ei ole niin älytön, koska laitteet ja muut ei ole vielä. Meillä nyt langaton verkko on joka koulussa vasta nyt justiin oikeastaan aktivoitunut, ja siinä on vielä omia haasteita, niin se tietysti rajoittaa sitä. Mutta ne koulut, joissa on ollut nämä mahdollisuudet, niin siellä se edustorekin on sitten kovemmassa käytössä ollut jo pidempään. Eli sillä lailla sanoisin, että en rupea tässä jaarittelemaan, että sillä lailla tämä kokonaisuus hahmottui näiden edellisten kautta tosi hyvin, ja suosittelen kyllä siihen suuntaan menemistä, että luo ne yksittäiset kanavat sinne kouluille, niin se on todella kyllä toimivaa, säästää älyttömästi ihmisten työtä, kun siellä tulee yksistä putkista ne kaikki tiedot läpi. Mitä sanoo Jari? Kello on 3:00 vaille 3:00. Tuohon kommentti vaan, että nimenomaan tämä tunnustenhallinta, että ei sitä tuu mitään, jos on oppilailla 5 eri tunnusta ja salasanaa, eikä sitten muista, että oliko se salasana taas se akuankka vai mikkihiiri ja näin, niin teilläkin on tuo hyvällä mallilla. Joo, ja siihen voi sanoa, että se on ollut aika valaisevaa, että kun me ollaan laitettu nyt, kun se tunnus luodaan alun perin sille lapselle, kun meillä on samat tunnukset ykkösluokalta ihan sinne lukioiden läpi aikuiskoulutukseen asti, niin sama pilvi, siis sama tunnus koko ajan, niin se, että siinä alussa jo laitetaan ihan ykkösluokan lapselle järjestelmän kautta, tehdään semmoista, että niillä on tavallaan PIN-koodi, mikä niiden tarvii vaan muistaa, että ne pääsee kirjautumaan. Niin. Ja sitten kun Edisonin työpöytä on vastassa, niin se kyllä saa tosi pienetkin lapset käyttämään aika helposti näitä järjestelmiä. Kyllä. Mutta joo, hei, kiitos tästä. Ja mites Tussiniemellä Vantaalta, jos vähän peilaisi näitä, mitä ollaan kerrottu, vähän erilaisia, vaikka nyt Apple, jos ympäristöä ja sitä hallintaa, niin miten teillä Vantaalla poikkeaa tästä? No joo, tässä on niin vähän aikaa, että mä ehkä keskityn vaan tähän otsikon aiheeseen, eli terve vaan kaikille, ja meillä tosiaan on Android-tabletteja kouluissa suurimmaksi osaksi, jonkin verran myös iPadia, ja nyt sitten etenkin noin Chromebookit on kasvussa. Mutta noiden appien hankinnasta sitten noille Android laitteille, että ylipäätään niin kun, sovellusten tai näiden appien ostaminen on aika vähäistä, ja trendi on koko ajan laskemaan päin, että selain pohjaiset oppimateriaalit ollaan siihen suuntaan menossa.
Ylipäätään parhaat ohjelmistot on ilmaisia, eli meillä on tämä G Suite for Education-palvelu käytössä ja siihen sitten tämä Edustore integroituna. Ja sitä Edustorea käytetään lähinnä näiden sähköisten oppimateriaalin hankintapaikkana. Ja tästäkin syystä niiden appien ostaminen on vähäisempää. Mutta käytännössä, miten jos nyt haluaa koulu ostaa näitä appeja Google Playsta, niin he voivat ostaa tämmöisiä latauslahjakortteja sovituista paikoista. Eli tähän taustaa sen verran, että koulut ovat taloudellisesti hyvin autonomisia perusopetuksessa täällä Vantaalla. Niin koulu voi itse hankkia tämän latauslahjakortin ja sitten sen avulla ostaa niitä appeja. Siinä on vain se ongelma, että koska ne latauslahjakortit, meillä taitaa olla 15 euroa se pienin määrä, jos oikein muistan, niin käytännössä se pitää sille yhdelle tablet-tilille sit kokonaisuudessaan ladata. Ja tätä on käytännössä sitten taklattu sillä, että on korvamerkitty luokallinen tabletteja, johon ne kaikki mahdolliset maksulliset appit hankitaan ja sitten niitä voi lainailla koulun sisällä sitten. Ja tässäpä tämä. Kello on jo aika paljon. Voin toki kertoa muistakin asioista, mutta Joo, ei tässä varmaan haittaa, jos minuutin pari menee yli ja jos on kiire, niin tuosta voi pikkuhiljaa poistua vaikka seuraavaan kokoukseen, mutta mulla ei ole kiire, niin vähän olisin tiedustellut tuosta, että millä tavalla se autonomia näkyy, vaikka näissä, no kerroit jo vähän tuosta hallinnasta, mutta miten teillä on muuten vaikka yhtä lailla laitehankinnat ja muut, tuleeko ne kuinka keskitettynä vaikka koulukohtaisesti? Esimerkiksi laitehankinnoissa, niin palaan hieman tässä dioissa tänne taaksepäin, eli kaupunki hankki keväällä 2015 tämän suuren määrän näitä tabletteja, ja niitä tuli noin yksi tabletti per oppilas pari, eli noin joka toiselle. Tämä oli niin kuin kaupunkikohtainen hankinta, mutta sitten niin koulut voivat omilla rahoillaan myöskin ostaa sitten lisätabletteja, tai nyt oikeastaan enemmän on ostettu näitä Chromebookeja. Eli koska kehitämme kafeympäristöä, niin sen myötä toi Chromebook on aika luonnollinen kumppani siihen sitten. Eli niitä voi sitten omarahoitteisesti koulut ostaa laitteina lisää. Ja sitten Chromebookit ovat myöskin leasing-laitevalikoimassa mukana ja niitä saa suhteessa pikkasen enemmän kuin sitten, että jos valitsisi vinkkarikoneen, niin niidenkin myötä sitten koulut ovat valinneet enenemissä määrin näitä Chromebookkeja. Mutta toki meillä vielä enemmän niitä Windows-liisareita on laitteina tällä hetkellä vielä. Onko teillä noiden Chromebookien ja tablettien osalta hirveästi ollut puhetta siitä, että ne niinku rajoittaisi, että siellä onko opettajat kaivannut, että niillä olisi pystynyt jotain tiettyjä ohjelmia käyttää tai muuta, että onko tämmöiseen törmätty vai onko se vaan niinku hyväksytty tosiasia ja elämä on mennyt eteenpäin? No ei ole sillä lailla kaivattu suureen ääneen, oikeastaan suurin harppaus tapahtui siinä, kun saatiin noin henkilöt tai oppilaiden olemassa oleviin tunnuksiin yhdistettiin tämä kafepalvelu, eli he voivat samalla tunnuksella käyttää myöskin kafea, niin se kun saatiin käyttöön ja sitä ollaan nyt kehitetty, niin se on tavallaan ollut se toivotuin palvelu, mitä on suurimpaan ääneen toivottu sitten kaupunkitasoisesti. Nyt mulle ei kuulu mitään, ehkä täällä ollaan hiljaa, mutta kysykää toki vaan enemmän, jos kiinnostusta löytyy.
Sanotko vaikka Jari, että kuuluuko mun ääni vielä? Kyllä sun ääni taitaa kuulla, mutta Jarilla on jotain ongelmia nyt saada sen ääni kuulumaan tuolla. Korjaan vielä tuohon edelliseen, eli toki kaupunkitietohallinto tarjoaa jonkin verran siis näitä peruslaitteistoa, että suinkaan kaikki laitteet eivät tule kouluilta itseltään, mutta sähköiset oppimateriaalit, niin ne kustannetaan, kuten myöskin nämä appit, niin koulukohtaisesti, eli niitä emme tarjoa keskitetysti. No niin, Jari, nyt sä ehkä oot taas nostettu takaisin tuonne presenttiin. No joo, kuuluuko nyt? Juu, nyt kuuluu. Joo, en mä tästä ollut jonkun sekunnin pois, mutta saman tien kun mä tipaan pari kertaa aiemminkin joku verkkovika, niin mikrofoni oikeus katoaa ja mä en pääse silloin puhumaan. Joo, hyvä, kiitos. Ja tää Vantaa-mallikin kiinnostaa kyllä. Seurata, että miten jatkuu ja ihan vertailuna aika moni käyttää tablettipuolella omenalaitteita, mutta eihän sitä mihinkään kiveen ole kirjoitettu, että se on se ainoa. On monia muitakin ja niitä on hyvä vähän vertailla, millä tavalla se hallinta ja muu hoituu. Mutta kello on nyt 6:07. Laitanko pikkuhiljaa lopettelemaan, jos on vielä jotain kysymystä, niin voidaan ottaa. Jatketaan seuraavalla kerralla. Eli ei tähän hätää muuta, niin kiitoksia. Kiitos esittäjille, esiintyjille ja mukana olleille. Jatketaan kuukauden päästä seuraavalla webillä. Kiitos. Kiitos kaikille myös.